Tällä videolla käymme läpi, miten viitenumero määritellään Verkkolaskut Fi-palvelussa. Palvelu luo viitenumeron automaattisesti siten, että numeron perään muodostuu viitenumeron oikeellisuuden määrittävä tarkistenumero. Viitenumeron muotoon pystyy vaikuttamaan ohjelmassa ja sen saa seuraamaan esimerkiksi laskunumerointia. Siirrytään Asetukset-sivulle ja valitaan alavalikosta Laskutuksen asetukset. Viitenumerokenttään voi syöttää sekä kirjaimia että numeroita. Kirjaimilla sidotaan viitenumero ohjelmasta löytyvään numerointiin, esimerkiksi laskunumeroon tai asiakasnumeroon. L-kirjain vastaa laskunumeroa, A-kirjain asiakasnumeroa ja K-kirjain ulkoista asiakasnumeroa. Seuraavassa esimerkkejä, miten viitenumeron voi muodostaa. Lisätään viitenumeron määrityskenttään 6 L-kirjainta. Nyt palvelu muodostaa viitenumeron 6 laskunumerosta. Laskun numeron ollessa 123456 viitenumeroksi muodostuu 123456 ja tähän perään ohjelman automaattisesti laskema tarkistenumero. Jos laskunumero sisältäisi 5 lukua, esimerkiksi 12345, ohjelma lisäisi viitenumeron alkuun 0. Jos viitenumeron muodostukseen halutaan asiakasnumero mukaan, lisätään määrityskenttään A-kirjaimia. Seuraava esimerkki sisältää 4 kappaletta laskunumeroita ja 4 kappaletta asiakasnumeroita. Laskunumeron ollessa esimerkiksi 1234 ja asiakasnumeron 9999 viitenumeroksi muodostuu 1234 9999 plus laskennallinen tarkistenumero. Verkkolaskut Fi-palvelun asiakasrekisterissä on myös kenttä ulkoiselle asiakasnumerolle, ja tämä numero saadaan mukaan viitenumerointiin K-kirjaimella. Esimerkiksi viitenumeron määrityksen ollessa 4 L-kirjainta ja 4 K-kirjainta, laskunumeron ollessa 1234 ja ulkoisen asiakasnumeron 2222, niin ohjelma muodostaa viitenumeron 1234 2222 plus laskennallinen tarkistenumero. Viitenumerossa voidaan käyttää myös kiinteitä numeroita. Jos kaikki viitenumerot halutaan aloittaa esimerkiksi numerosarjalla 1000 ja siihen perään laskunumero, niin viitenumeroksi voidaan tällöin määritellä 1000 ja 4 L-kirjainta. Jos laskunumero on esimerkiksi 1234, niin silloin viitenumeroksi muodostuu 1000 1234 ja perään laskennallinen tarkistenumero. Määritellään viitenumerokenttään haluttu viitenumeron muoto, ja ohjelma käyttää tätä viitenumerointia tulevissa laskuissa.